se Iikka P. Ja toivotan teidät tervetulleeksi trikkiterminologian ihmeelliseen maailmaan. Ja mä teen potkujen terminologiasta tutoriaalin, koska mä ketuttaa, kun ihmiset ei osaa minun nimiä. Ne on tärkeitä ne nimet, pitää tietää, että mitä siinä on tekemässä. Niin aloitan pop-tempuista. Eli pop-temput, niiden eteen ei aina laitellisesti sanoa pop, mutta mä käytän nimitystä pop, että käy selväksi varmasti mitä mä tarkoitan. Eli pop-temput lähtee kahdelta jalalta. Eli jos sä seisoisit tälleen kohdetta päin, niin se on hyvin pitkälti se asento, missä se lähtisi. Aika monet, kun ne lähtee juoksusta, ne hyppää vähän pidemmälle. Se on mun mielestä vähän sallittua. Mä en ainakaan nipata niin paljon niistä täysistä asteista. Eli tosiaan pop-temppu lähtee tasajalkaan, niin kuin nimi antaa ymmärtää, että se lähtee niin kuin pop siitä maasta hypähtää. Ja mä näytän aluksi pop 360 presentin, eli yleensä sanotaan vaan 360 present, koska siitä nyt ei oikein ole muuta versiota. Eli tässä on esimerkki. Näin, ensin melkein ulos kamerastakin. Tosiaan, tossa hypätään, pyöritään 360 astetta, tullaan alas. Täten se on pop 360. Seuraavaksi otetaan pop 7. Eli luonnollisesti 720 astetta on enemmän kuin 360 astetta, se on tuplasti enemmän. Eli siinä pyöritään tuplasti se määrä. Siinä pyöritään lähes 2 kierrosta, tullaan alas. Ja tavallaan se sen takia sanotaan 720, vaikka se ei aina pyöriskään niin paljon, se pyörii vaan 5-40 astetta. Mut koska se ländää takaisin tänne, se potku tulee tuolta ja se ländää takaisin tänne. Vaikka se jalka olisi maassa jo aikaisemmin, se potku vie sen sinne. Eli siinä tulee ne täydet 720 astetta. Mä näytän esimerkin tästä. Siinä on vähän kyinen esimerkki, mutta antakoon olla. Noniin. Nyt tulee vaikeensa. Pop 9. Tavallaan se antaisi ymmärtää, että siinä on puoli kierrosta enemmän kuin pop 7. Mutta se puoli kierrosta lisää tarkoittaa tavallaan sitä, että siinä ei potkastakaan sillä ensimmäisellä alalla huukkia kautta outside crescenttia, vaan toisella alalla inside crescent kautta roundi. Ja täten se lähtee samasta asennosta, mutta koska se potku tulee tosta, niin se viedään läpi tänne, eli se stansa tulisi tänne, jolloin se yhteensä pyöritty määrä asteita on 900 astetta. Ja tosta pääseekin siihen perussääntöön, mikä toimiikin niin, että aina kun potkussa on tasamäärä kierroksia, 360, 70, 20, 1080, niin siinä on outside crescentti tai huukki. Eli outside crescentti tai huukki. Ne on ne vaihtoehdot siinä. Ja jos siinä on epätasainen määrä kierroksia, 900 tai 1260, joka on aika harvinainen, niin siinä potkaistaan roundi, jolloin siinä pyöritään puoli kierrosta enemmän ja päästään siihen normistanseen. Ja teoriassa, jos lähtisi tornadokikkiin tasajalkaa ja potkaisi inside crescentin, niin tämän terminologian mukaan sitä kutsuttaisiin silloin 540 roundiksi, mut se ei ole käytännössä oikein tehty trikki. Tai silleen, että yleensä ihmiset sanoo sitä vaan pop-tornadoksi siinä tapauksessa. Nyt jatketaan cheat-tempuihin. Cheat-temput toimii samalla logiikalla kuin pop-temput, mutta cheat-setupista, joka tarkoittaa yhden jalan lähtevää setupia. Eli näin. Eli nyt jos ajatellaan vaikka cheat 720, eli normi 7 lähtisi tästä tasajalkaa, niin cheat 720 lähtee periaatteessa samasta asennosta, mutta yhdellä jalalla. Ja sehän siis näyttää tältä. Melkein kovaa tuli. Noin. Eli joo. Jotkut kutsuu cheat 7 540 crescentiksi, koska siinä pyöritään tavallaan 540 astetta. Mut se on
se on hämäävä nimi, koska se poikkeaa meidän muiden logiikasta. Jos sitä kutsuu eri nimellä, niin sit myös muisteli tavallaan se logiikka, mikä tuossa kysyisessä käyttäisi siinä. Eli nyt taas ajatellaan, että jos tekisi Cheat 7, mutta potkasis hyppää, pyörii, ei potkakaan tässä, vaan potkaisee täältä. Kun se tulee tänne, niin se olisi Cheat 9. Mä en näytä esimerkkiä, koska mä en osaa Cheat 9. Noin. Eli tasamääräkierroksia, outside crescentti tai huukki. Epätasainen määrä kierroksia, eli vaikka 1 plus, tai 2 kierrosta plus puolikas kierros, inside crescentti tai roundi. Ja tosiaan niinku, se trikin nimi, ne asteet siinä tavallaan kuvastaa sitä kokonaismäärää, mitä siinä tempussa pyöritään. Ei sitä, mitä siinä ollaan ilmassa. Eli niinku, että jos sä teet 70-20 crescentin, joka potkaisee puolikierrosta liian aikaisin, niin se ei silloin ole 5-40. Se ei ole silloin mikään. Se on epäonnistunut 7-20, vajaa 7-20. Joka tapauksessa jatketaan backside-temppuihin, jotka on suhteellisen kriisiä. Niin backsiden helpoin selittää on, että normisti temppu, joka lähtisi tästä. Ajatellaan vaikka pop 9. Pop 9 lähtisi, hypätään tästä tasajalkaa, pyöritään ja potkastaan. Back 9 toimii silleen, että jos sä ajattelet, että normi pop 9 lähtisi tästä, niin sä oot tavallaan tämmöisen siihen alkuun. Ja sit täältä tavallaan lasket sen puolikkaan kierroksen, mikä siinä alussa tuli mukaan siihen. Ja potkaset, eli niin, että niin kun vaikea selittää. Jos pop 9 lähtisi tästä, niin backside 9 lähtisi niin vielä täältä. Mutta kummatkin potkaisee samassa kohtaa. Eli backside 9 tosiaan pyöritään tosi vähän. Mä annan esimerkin backside 9, se voi olla huono, mutta ei mitään. Eli pop 9 lähtisi tästä, siinä otetaan puolikkaan alkuun, eli lähtään täältä ja potkastaan, pyöritään ensin. Eli kyinen esimerkiksi, mutta ei se mitään. Eli back-temput varsinkin, niin ei ole minkäännäköistä kuvaa siitä, paljon siinä oikeasti pyöritään. Vaan ne on vaan temppujen nimiä. Eli back-tonnista pyöritään about 720 astetta. Eli back-tonni taas menisi saman logiikalla, koska se on tonni. Eli tasamääräkierroksiin siinä potkastaisi huukki. Tai outside crescentti. Mitäs sitten? Niin otetaan nyt tällaisia poikkeustapauksia tavallaan. Tai ei poikkeustapauksia, no joo, poikkeustapauksia. Eli esimerkiksi 540 gig. Se poikkeaa muusta terminologiasta ihan täysin niin noiden logiikoista, mutta siinä tulee erilaiset potkukin. Että tavallaan jos menisi noiden terminologioiden mukaan, niin 540 gig olisi niin kuin cheat 540 hyper roundi. Siitä 540 round hyperi. Eli 540 gig. Se näyttää siis täältä, jos joku ei tiedä. Tääkin pitäisi tietää. Niin. Sitten tossa tulee muitakin temppuja, kuten vaikka Jackknife, joka me ei mene tosiaankaan niiden logikoiden mukaan. Ja just jotain boxputtereita ynnä muita, jotka ei seuraa noita logikoita, ne on vaan nimetty erikseen. Mutta niin. No joo, vois ottaa roundit. Eli tavallisesti, jos jonkun trikin perään lisätään roundi, niin se on melkein aina jonkinnäköinen twisti. Koska vaikka baggeri roundi ei oikein toimisi. Eli esimerkiksi B-twist roundi, cork roundi, full twist roundi. Ne tarkoittaa, että tehdään jonkinnäköinen twisti ja potkastaan roundhouse potku siihen perään, joka näyttää siis täältä. Bam. Eli niin mä annan B-twist roundin esimerkiksi. Koska se on helppo. Siitäkin tuli, alkaa väsyttää. Tosiaan. Sitten taas swipe. Swipe tarkoittaa ylhäältä alas tulevaa potkua. Eli niin, tavallaan side swipe, joka on 540 gig, missä pitäisi mennä inverttiin, eli lantio pään yläpuolelle ilmassa. Niin siinä se potku tulee ylhäältä alas. Täten se on side swipe. Tai vaikka twist swipe, joka tarkoittaa hypertwistiä, jos tehdään kunnon ylhäältä alas tuleva potku.
Tai hyperswipe, joka on aerialtisti hyperinä niin, että siinä potkastaan. Eli niin kun, joo, swipe tarkoittaa ylhäältä alas tulevaa potkua. Mä voin koittaa demoissa sideswipein, mutta mä oon ensinnäkin niissä erittäin paska. Ja toisessa mä oon väsynyt, mutta mä koitan silti, jos saadaan vähän ideaa. Ja toisin oli jotenkin suppeasti trikkipotkujen nimiä.